tervetuloa seuraan. Minun nimeni on Emmi ja tänään minä ajattelin esitellä teille nopeasti näitä Dear Girlsin Sweet Recipe Cupcake All Over Color Sweet Cake Blush. Ja tämä on tämmöinen joka paikan sävy, eli tätä voi käyttää niin luomille, poskille kuin huulille. Eli nämä on todella ihanaa kauniiseen pakkaukseen pakattu ja näissä on tällainen todella herkullinen kuppikakku. Leivosmainen rasia. Olen siis törmännyt näihin kasvumaan eBayssä ja yhden tällaisen sävyn hinta oli 2,90 postikuluinen. Elikkä vielä puhutaan aika edullisesta kosmetiikasta. Ja minut tuntien heti ensimmäisenä kun minä näihin törmäsin, niin halusinhan minä näitä testata. Eli katsotaanko hiukan lähemmin sitten tätä pakkausta. Eli avaan tämän pakkauksen. Näin. Ja täällä on tää muovikenno, tämä on korealaista kosmetiikkaa ja täällä on, mitä minä sanoisin, täällä on 10 gramman verran tuotetta. Sävy oli saatavilla 5 kappaletta ja minä valikoin niistä sitten 3. Kyseiset 2 sävyä jätin ostamatta, koska ne oli erittäin voimakkaan punaisia, mutta katsotaan mille nämä vaikuttaa ja jos nämä vaikuttaa kivoille, niin meidän on hankkia sitten ne puuttuvat 2 kappaletta niin kokoelmaan. Tämä pakkaus on pakattu tällaiseen muoviseen kelmuun ja tämä on erittäin hygieninen. Eli avataan tämä pakkaus ja täältä löytyy tällainen todella kaunis peltinen rasia ja täällä on sitten tämä itse tuoksu, mikä sitten onkaan. Eli minulla taitaa täällä olla mansikka, mustikka ja persikka. Jos osaisin lukea korea, niin minä kertoisin teille, mitä täällä lukee, mutta minä veikkaan, että siellä on vain jotain tekstiä. Mutta täällä lukee Dear Girls Sweet Cake Blush Sweet Recipe Cupcake All Over Color. Eli tää on todellakin tällainen joka paikkaan soveltuva sävy, eli poskille, luomille ja niin kuin huulille. Eli tämän näköinen on tämä pakkaus, eli tämä on tämä mansikkasävy. Ja avataanko lasia? Nämä tuoksuu aivan ihanalle, eli tässä on ensimmäinen sävy. Todella voimakas tällainen vaaleanpunainen sävy. Todella varmaan kamerakaan ei tee tälle oikeasti oikeutta. Tämä on tosi kaunis. Tämä on erittäin hohtava vaaleanpunainen sävy. Ja voitaisiin itse asiassa tehdä pieni testi tästä. Otan ihan sormen. Tämä on erittäin pehmeä. Ja minnekäs minä laittaisin tätä? Mulla on vielä yhdestä eilisestä päivästä uupupin poskipunaa svatsauksista jääneet rahantuneet kädet, joten tähän en viiti oikeasti näyttää, millä nämä sävyt näyttää. Näytän enemmän tänne käden tänne ulkopuolelle niin tulossa. Eli nämä on aika pehmeitä ja hyvin tällaisia, että näitä voi kerrostaa ja ei tarvitse pelätä kuitenkaan, että sävyä tulisi kerralla ihan älyttömän paljon. Erittäin kaunis tämmönen vaalea sävy. Eli tätä saa kerrasta ihan rauhassa ja tämän päälle voi sitten lisätä vaikka toista poskipunaa, vaikka puuterimaista poskipunaa. Mutta tää voi toimia sitten siellä alla sellaisena cream blushina, eli vuodenmaisena poskipunana. Eli siinä oli tämä mansikkasävy. Olisin voinut ehkä kuvitella näitä olevan hiukan ehkä voimakkaamman sävyisiä. Mutta ehkäpä joskus tällainen hennompikin sävy on paljon kivempi kuin sitten tällaiset uupupin tahratut kädet. Eli niin voimakas, että sit sitä ei saa enää edes öljypohjaisella meikinpoistoaineella, vaan aika tekee tehtävänsä. Tässä on sitten seuraavaksi tämä mustikka. Ja tämä on todella aika lähellä samaan värinen kuin minun huulet melkein. Tämmöinen hyvin sinipohjainen vaaleanpunainen sävy. Tosi kaunis. Ja tässä on kanssa aivan samanlainen koostumus, hyvin pehmeä. Ja tässä on aivan ihana tuoksu. Niin huumaava. Aivan ihana tuoksu. Ja katsotaan tänne alle. Tässä huomaa jo, että tää on paljon lämpimämpi tää mansikka, kun tää on sitten tämmönen hyvin kylmän sävyinen. Todella kaunis. Toivon mukaan näette. Todella kaunis sävy. Ja katsotaas vielä sitten toi persikka. Aivan ihana. Tää siis tuoksuu todella ja siis katsokaa tota väriä.
aivan ihana. Katsotaan, kun tuolla oli nuo sävy tuonne. Eli tää on näistä kaikista ehkä voimakkain sävy. Todella ihana. Mutta nämä kaikki levittyy tosi kauniisti. Näistä ihan kokeilla ihan vaan, että ne kiinnostaa. Kuten näette, tähän ja tähän näin kasvoihin tulee sellaista aivan ihanaa hehkoa ja pieni määrä riittää. Ja tää levittyy tosi kauniisti tänne iholle. Hintansa puolesta ainakin todella hauska uutuus tuote. Nämä sorvet tuoksuu aivan ihan. Joo. Minä ainakin tykkään tuoksusta. Nämä on tosi herkullisen tuoksuisia ja nämä on todella huumaavan, aivan ihanan näköisiä nämä pelkästään nämä asiat. Eli täällä oli siis ensinnäkin mansikka, täällä oli mustikka ja täällä oli persikka. Toivottavasti näette nämä kolme. Jos ette näe, niin minä laitan kyllä näistä kivat semmoset spatsit. Nämä on hyvin tällaisia vaaleita sävyjä, mutta siis nämä on todella kauniita. Sellaisista oli lyhyestä virsi kaunis pieni esittely ja demo näistä Sweet Recipe Cupcake All Over Color voimaisista poskipunista, eli nämä oli 290 kappale tuolla eBayssä. Ja tämä oli oikeastaan samalta myyjältä, miltä löysin nuo U-Cupin uudet poskipunaa pastit ja uulipastit, mitkä olikaan. Ja minä sitten ostin häneltä sit nää. Ja jos kerta nämä oli näin vaaleita nämä sävyt, niin meinaan kyllä tilata ne kaksi U-Cupin sävyä, jotta saan nämä kaikki viisi sävyä sitten itselle. Nämä on tosi kivoja. Konsa puolesta mahtuu hyvin meikkilaukuun, koska ne on niin pieniä. Laitan vielä tuonne alapuolelle linkkiä, mistä olen nämä kyseiset tuotteet hommannut. Jos jotakin kiinnostaa itsellensä tilata ja kokeilla aivan ihania näitä Dear Girlin tuotteita. Ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsitte, tilatkaa kanavaa, niin käykää lukemassa lisää minun blogistani blingblingmami.blogspot.com ja nähdään taas seuraavassa videossa. Hei hei!